Näin meillä on savustuspöntöstä leikattu tuommoinen kannesta halki kahteen osaan, niin voidaan tää kasata sitten niin, että tää alaosa tulee tähän kiinteeksi ja tästä tulee sitten luukku. Sitten heitetään pesään puita sitten. Ja sitten tuohon piipun lähtöön, niin ajattelin tämmöisestä peltikupista, niin tehdä sen piipun lähdön tuohon keskelle kaminaa sitten. Noin, tänne piirrettiin merkit mukin pohjaan, niin osataan kohdistaa se sitten suurin piirtein keskelle pönttöä. Tuosta ruvetaan sitten leikkaamaan. Leikataan tämmösiä viiltoja tuohon. Suurin piirtein noin. Ja toi pois kokonaan. Noin, nyt siinä on leikattu tuommoiset, mistä lähdetään sitten taittelemaan ylös, niin reunat. Niin, näin leikattiin kupista pohja pois ja se lähti siitä ihan nätisti. Ja katsotaan, miten se lähtee sinne menemään. Sinnehän se rupeaa asettumaan. Tuolta nähdäänkin, että se rupeaa olemaan jo hyvinkin perillä. No niin, tässä se nyt on valmis sitten tämä kamina, mikä on valmistettu tämmöisestä sähkösavustuspöntöstä. Tuo alaosa on niitattu tuohon muutamalla popniitillä kiinni ja piippu istuu siihen hyvin. Mulla on tää rullapiippu tässä nyt paikallaan ja samalla pystytään testaamaan sen toimintaa. Tää aukeaa sitten ihan tästä näin yksinkertaisesti tällä tavalla. Mä laitoin nyt arinaksi ton ritilän tonne vaan, että se tuskin ihan hirveän pitkään kestää, mutta se on ainakin kevyt ja senhän pystyy sitten laittamaan vahvemman sinne, jos haluaa sitten. No niin, sit ruvetaan laittaa vaan puita, pikkusia puita ja sytykkeitä sinne. Tuonne noin ja katsotaan, että miten se lähtee siitä
palaamaan sitten. No, siellä se rupee palamaan ja pannaan luukku kiinni. Ja ainakin piipusta tulee savua, että jotakin siellä ainakin tapahtuu. No niin, siinä se nyt on hetken palannut ja rupee näköjään vähän väriä tulemaan tohon päälle. Ja se lämpöisenä näköjään käy. Eiköhän täältä kestä, kun ei ihan hurjia tulia siellä poltanut. Huomenna perjantaina voisi sitten vaikka kasata tuon teltan tähän ja kokeilla sitä sitten. Se on luvannut aika kovia pakkasia parikymppiä viikonlopuksi, niin katsotaan, siinähän on hyvä testaa, miten siellä tarkenee sitten tämän kanssa. Ja siellä rupeaa tuohon piippuukin tulemaan vähän väriä, niin se lämpöä sieltä tulee. Siellä se palaa. No niin, nyt se on kamina testattu ja ainakin ulkona toimii. Katsotaan paljon tää nyt painaa tämä. Katsotaan ensiksi tuo piipun. Nehän ilmoitti jotain kiloluokkaa tämän piipun painoksi. Se on siinä kilohuitteella. Pyörii, joo. Kyllä. Ja sitten katsotaan paljon tämä kaminan paino sitten tulikaan. Se on Ritilän kanssa, niin 3,4 kiloa painaa tuo kamina. Eli alle 4,5 kiloa painaa tämä yhdistelmä, että ei tämä mahdottoman raskas ole kantaa. No niin, siinä se on nyt piippu paikallaan sitten teltassa ja laitoin tonne piipun läpivieni ympärille vielä tuommoista mattoa, mikä auton pakoputkeen on tarkoitettu lämpöeristeeksi. Ei lämpene tää kangas niin paljon tuosta ympäriltä. Varmasti tää pelti kyllä se eristää, mutta varmuuden vuoksi, kun oli tuommoista jäänyt varastoon. Niin. Katsotaanhan kaminaa sitten vähän tuolta sisäpuolella. Noin, siinä se kamina on sisäpuolella ja teltassa ja tuossa näkyy vielä tuo läpivienti. Täällä tuli viime yö nukuttua sitten, tuli 15 astetta pakkasta ja illalla muutaman kerran lämmitin tuo kamina, mutta sitten sitä ei enää viittinyt valvoa, mutta oli hyvä makuupussi, niin tarkeni kyllä nukkua. Laitetaan sinne vähän tuulta, niin kuin näkyy, niin siellä on polteltu vähän eilen sitä tuulta, niin onnaa tuli muutama puutosta tuommoinen. Tässä tuommoinen pienempi tuohon, ja sitten on näitä sytykkeitä tossa. Mm.
Noin. Sitten. Viikinglainen sytkäri näköjään. Se on hyvä laittaa aika äkkiä tää luukku kiinni, se pikkusen tulee tosta yläreunasta kärryä muuten tänne, niin mukavempi sitten tää teltassa olla, kun ei oo sitten hajuja täällä niin hirveästi. Katsotaas tosta vaikka lämpötila, mitä näyttää nyt tällä hetkellä, niin nollaa näyttää nyt 0,9. Niin siellä se nyt on vähän aikaa palannut ja vielä on liekki. Liekki siellä, mulla on ollut tuo ovi nyt auki tuossa koko ajan. Vilkastaa mitä tuo lämpötila näyttää. 4 astetta näköjään, että pikkuhiljaa nousee siitä. Se on semmonen 10-15 minuuttia siinä lämmennyt ja rupee olemaan aika lämmintä täällä teltassa, vaikka mulla on ollut ovi auki tuossa koko ajan. Tuossa näyttää jo 19, että otetaan vähän alempaa tuolta, niin siellä on 7. Mutta ulkona on semmonen 5 astetta pakkasta.